Huoltojokki Oy:stä. Olemme kiinteistöhuoltoalan yritys ja hoidettavana me on noin 50 asuinkiinteistöä tässä Kallio, Vallila, Sörnäinen, Pasila-aksilla. Näitä talon turvapuomeja olemme hankkineet muutamia. Esimerkiksi tähän kyseiseen taloyhtiöön soveltuu varsin hyvin sellaisiin, joissa joudutaan talvisaikaan puomittamaan hyvin paljon. Nyt verrattuna näihin kannistaviin puomeihin, niin joita häviää talven aikana, saattaa tulla aurausvaurioita niihin. Niitä on varsin kätevä jo varastoinnin kannalta, koska tämä puomi varastoituu tähän seinälle itsestään. Ei tarvitse kanniskella muista varastoista. Ja tämä on hyvin nopea käyttää siinä puomitustilanteessa. Varsinkin kun tällä kallioalueellakin puomitusta tarvitaan hyvin paljon. Tämä toimii ihan tällä tavalla, että tästä otetaan puomi. Sen voi säätää myös niin haluttuun pituuteen. Tässä se puomi onkin sitten käyttövalmiina. Ja sitten toinen puomi tietyn matkan päässä, jolloin väli voidaan siivottaa myös tarvittaessa. Ja siinä vaiheessa taas tietysti kun sitten puomitusta ei enää tarvita, niin puomi varastoituu kätevästi samalle paikalle. Eikä tarvitse kanniskella minnekään varastoon. Erittäin kätevä käyttää. Pitää saada markkinoitua niitä myös muihin hoidossa oleviin.